Iiro Hautala ja Tuto Hockey U20. Tää on nyt mun 6. kausi tässä ja toinen kausi vastuuhuoltajana tässä A-junnuissa. Ja nyt on tulos mestisdebyyttikin tässä kohta puoliin, niin pikkuhiljaa sinnekin päin. No se näkyvä, tai mikä kaikki tietää, niin luistimen terotus, varusteiden huolto, korjaukset. Sitten se, mitä tuossa ei näy tuonne ulospäin, niin pestään pelaajien pyykkejä, varusteita pestään, hoidetaan pienemmät vammat, mitkä ihan ja sairaalahoitoa vaadi. Kuunnellaan juttuja, mitä pojat puhuu. Pojat tulee usein avautumaan. Pidetään henkeä yllä. Mä itse sanon niin, että valmentaja on pelaajien vanhempi ja huoltaja on sitten enemmän veli tai kaveri. No sanotaan näin, että kun mä pelasin pelivuosina, niin mä olin Ranskassa ja Saksassa, niin eihän se huoltajan homma siitä nyt sinänsä ero isossa kuvassa, niin kuin mitä ne tekee arjessaan, niin hirveästi siitä, mitä huolto tekee täällä Suomessa sitten. Mutta kyllä mä sitten niin omina pelivuosina huomasin eron niin kuin esimerkiksi siinä, kun luistimet kävi terotuttamassa, niin sitä ei niin helposti vienytkään enää uudestaan niitä terotukseen, koska se jälki ei aina ollut parasta mahdollista. Et monesti tuli silloin lähetetty irtoteriä Suomeen terotukseen, kun itse siellä pelasi. Tai sitten jos ei ollut sitä mahdollisuutta, niin tuli terotettu luistimet varmaan joku 2-3 kertaa kaudessa ja aina vaan pienessä paniikissa toivoi, että toivottavasti nyt tulee hyvää jälkeä. Mut muuten niinku samaa hommaahan ne tekee hallilla eka, hallilla vika, elää sydämellä mukana ja omistautuneesti ja niin edelleen. Tärkeätä työtä maata katsomatta. Vaihtoehto, jos tietty pelin aikana, niin katsotaan pelaajat saa uuden mailan käyttöön, kun vanha menee rikki mahdollisimman nopeasti. Sitten luistimiin tulee jotain ongelmaa, niin tehdään siinä mitä pystyy tekemään. Ja siinä kans sitä pientä haavojen paikkaamista, kylmäbussia, tämmöstä. No mä sanon niin, että se menee silleen lähtee joukkueesta, että siellä on suurin arvostus tietenkin ja sitten siitä asteittain niin kuin kauemmaksi, niin se vähenee. No kyllä niitä varmasti voisi enemmän vielä niin kuin tuoda esille ja sillä, että kyllä mun mielestä voitaisiin vielä enemmän antaa arvostusta. Ne tekee kuitenkin niin paljon duunia tuolla taustalla, vaikka välttämättä ei sitä aina näy tuolta. Mut sitten taas tässä meidän seurassa, niin tää on pieni seura, vähän porukkaa töissä, niin kaikki tietää kyllä mitä täällä tehdään ja kuinka paljon tehdään. Niin mä koen, että tässä seurassa on hyvä arvostus. En voi sanoa isommista seuroista. Mediassa uutisoidaan yleensä sitten, kun pitkäaikainen huoltaja lopettaa 50 vuoden jälkeen, niin semmoinen yleensä uutisoidaan ainoastaan. Kyllä ne aika tärkeät työtä tekee ihan vaan niin sanotusti omaksi ilokseen. Kyllä se on arvostettava homma. Iiro on hyvä huoltaja ja tekee paljon hommia, tärkeä osa joukkuetta. Arvostan Iiroa isosti. Kyllä tuo niinku huoltajaa kun miettii, niin kuin mä sanoin ja totesin tuossa aikaisemmin, että he ovat sydämellä mukana omistautuneita, että ei tää arki pyörisi ilman heitä. Ei ollenkaan. Itse kun on tässä A-junnuissa ollut, niin mua lämmittää se, että mun huolettavat pelaajat on noussut tuonne isompiin ympyröihin. Nyt on meidän edustusjoukkueessa on 6 tai 7 semmoista, kun on mun aikana ollut meidän A-junnuissa. Ja sit niitä on tuolla ympäri Suomea ja vähän maailmankin. Et se on junnujen tehtävä, että päästään ylöspäin ja me tehdään siinä, mitä voidaan auttaaksemme. Tossakin jos mä mietin meidän Iiroa, joka meillä huoltaa, niin
kun tulee itse istuttua tuossa omassa officessa, mikä nyt on lähempänä siivouskomeroa, niin Iiro siinä kanssa aika pitkälti päivät viettää ja tulee juteltua niitä näitä ja sanotaan näin, että huoltajista on myös hyvin monesti kehkeytynyt erittäin hyviä ystäviä, niin kuin Iironkin tapauksessa. Välillä sitten, kun joku asia syö miestä, ei ole pelit kulkenut ihan niin kuin toivoisi, niin Iiro joutuu sitten ottaa siitä oman osansa, kun coachi ajattelee ääneen ja niin edelleen. Ja joskus on itseltä jäänyt lounaskin syömättä ja on valittanut nälkää siinä, kun on jotain videoklippejä tehnyt. Niin sitten on meidän huolto, Iiro, siitä omasta pastastaan lahjoittanut puolikkaan. Et pitää kyllä valmennuksestakin hyvää huolta. Ilman heitä tosiaan tämä arki ei pyörisi. Kiitos Iirolle ja kaikille muille huoltajille, kenen kanssa on tässä ollut pelivuosien ja valmennusvuosien aikana tehdä.